ensimmäisenä mikkihiiri herätyskellonsa kalkatukseen kiekkoleijonat lakanoiden välistä. Äiti kantoi Jamin huoneeseen kakkua, jossa oli runsaasti kermavaahtoa ja leimuavia kakkukynttilöitä. Isän tuodessa pojalleen ennen töihin lähtöä 20 euroa karkkirahaa, Jami alkoi miettiä tilannettaan tarkemmin, mutta vasta, kun syntymäpäiväjuhlat olivat lopuillaan ja pehmoiset herra Tökkönen, Nalle Luppakorva ja kissakir Nauskis olivat lopettelemassa teehetkeään, Jami havahtui ajatukseen. Olisiko nytkin meidän siirtyessä 60-luvulle vihdoin aika hankita muuttoa omaan kotiin? Kun aika on, löytää uusi koti.